Kamera päällä Corraleoksen kylässä Fuerteventurla. Markku Corraleho. Afrikan Maikin kanssa täällä juoksuleirillä. Eletään tammikuuta 2024. Eilen illalla tultiin ja tämmöinen 12 päivä leiri on tiedossa. Flunssaa on tässä ollut pikkasen itsellä ja kaksi lepopäivää alla nyt sitten kolmantena päivänä. Pieni kokeileva lenkki tiedossa. Täällä majoitus on tuossa. Hei, syke vielä. Joo, syke vielä meidän mukaan, niin päästään reissuun. Kuvaan tällä 360 kameralla pikkusen pätkän tästä näin. Vähän näkyy, että minkälaista täällä on. Puoli tuntia, 40 minuuttia ehkä juoksen. En tiedä, onko tarvetta hirveän paljon pidemmälle lenkille. Mutta tosiaan täällä 12 päivää tykitetään määrää. Make käy lenkillä, minkä kerkee ja jaksaa. Olisi tonneja itse asiassa jo huomenna ohjelmassa, mutta ei kyllä kannata lähteä vielä urheilukentään. Torstaina sitten, tänään on maanantai päivä. Onko tänään sitten 15 vai 16 päivä? 15 päivä tammikuuta, joo. Otat sä avaimen, jos sä teet vähän lyhyemmän lenkin, niin ota avaa itsellesi. Onko se taskuun tai mitään? Ei voi mitään kädessä. Niin. Mulla on tämmönen vyölaukku, mä voin lainata tätä. Jos haluat. Ei kyllä se. Mä en voi pistää kenkään. Niin. Joo, tämä ei päästä pois. Joo. Mutta käydään mennään uima-altaan kautta. Niin. Tää kuvaa nyt tämmöstä 360 videota. Teen tämän videon sitten joskus Jyväskylässä ajan kanssa puhelimella. Näitten tekeminen on vähän haasteellista. Netti täällä kyllä on toiminut ihan mukavasti. Elisan netti. Tää on EU-maa, Kanarian saaret, niin sen puolesta sama hinta. Siinä on joku kiintiö tosiaan gigatavuissa, joku 39 per kuukausi saa käyttää. Sen jälkeen sitten muuttuu, on tosiaan uimalta, muuttuu sitten lisähinnalla sitten ne seuraavat datat, mitä käyttää. Tässä on ollut hotellin respa joskus. Kai tämä hotelli on vieläkin, mutta tämä on vähän niinku erilainen. Koko tämä yksityisomistuksessa ja aamupala ei kuulu enää. 40, se on tosiaan yö. 60 on noin muuten näyttänyt viime aikoina 60.comissa hinnaksi. Tästä satelliitti on etitty jo ja sä vedät puolen tunnin lenkin vai? Niin, kumpa suuntaan sä lähet? Mä lähden ehkä sinne hotellille. No, okei, mä kierrän tuolta ympäri. Puoli tuntia, minkä verran? Puoli tuntia 40 minuuttia. Joo, selvä. Sä voit, et sä kylmää kärsit tuolla. Ai onkohan toi muuten auki? No mä tuun sitten aina, kun mä avaan tuolla. Mistä sä tiedät, että mä oon tässä tai? Ei mut. Niin, no siis ollet saat tuolla, niin saat tässä. Niin, näin joo. Niin. Mä vedän sen jo kympin korkeintaan. Hakee vieläkin sitten. Mitä? Näinkö mä oon hakenut sattua? Niin mä sanoin joo, että siinä kyllä aina vähän kestää. Kun Suomessa löytää 5 sekunnissa. No se on, kato se muistaa sut. Se siirtää niin, se vanha muisti. Siirtää toiselle puolelle maapalloa nyt sitten monenka tuhannen päähän, kilometrin päähän Euroopasta, niin siirtyy sitten tuo satelliitti. Se on kyllä. Mutta mä lähden kellon päälle laitan, niin palaillaan. Joo, moro. Joo, että 360 kameralla aikoihin tullut kuvattua, niin otin tämänkin reissuun sen nykyisen GoPro-kameran lisäksi. Katsotaan minkälaista materiaalia tulee. Kaksi lepopäivää alla. Vieläkin nenä vuotaa. Vähän yöllä piti buranaa ottaa. Ei nyt suorasti kuumetta taida enää olla, mutta vähän semmonen flunssainen olo. Näin ihan hiljaa. Miten tästä se yhtenäisen 360 video, niin tätä voi olla ihan kiva katsoa sitten jälkikäteen. Käteen. Tää on Corra Lehos i-kirjaimella. Niin se Markku sanoi. Meri on tuolla suunnalla.
kuinka pian pääsenkö sinne ja pistänkö siellä sitten tätä nauhan poikki vai kuinka. Koska 360 videoita, niin ei pysty kahta liittämään oikein yhteen. Ainakin pitää se läppärisovellus pitää ainakin olla. Niin yhdellä kuvauksella ehkä helpompaa sitten saada semmonen riittävä video aikaiseksi. 5-10 minuuttia kuvausta. Saattaa olla ihan sopiva. Me mennään tästä näin. Tänne muitakin ihmisiä menee, niin luultavasti tuota pääsee sitten ja merelle. Oltiin 2013 täällä Maken kanssa, niin siltä pohjalta jotakin muistan tätä reittejä. Majoitus oli silloinkin ihan täsmälleen sama. Tuli silloin treenailtua täällä. Onko se sitten 11 vuotta jo? Sen verran on aikaa kulunut. Tuossa suoraan edessä on tuo meri ja sitten siinä on tuo Lanzarotten saari. Lanzarotten saari on tuolla. Siinä on joku meriyhteys. En muista paljonko oli sitä välimatkaa. Mitäs tää Fortuna saari, oliko se 90 kilometriä pitkä. Ja tasastahan täällä on verrattuna Gran Canaria, joka on suosituin sitten tulivuori siinä saaressa ollut. Se on mäkisempää huomattavasti siellä. Täälläkin löytyy vissiin korkeuseroja, mutta ei täällä niinku saaren täällä pohjoispuolella. Kun päätäisi tuonne merenrantaan, niin olisi siinä kuvauksia tehtynä. Sitten vasemmalle kohta, kun oikeasta kohdasta saa tuika tänne. Pitäis päästä. No tuolla joo. Täällähän voisi suunnistaa, että vetää reeniä. Tää on sen näköistä sprinttisuunnistusta. Hiiri Sursuu kuvailee tämmöiselle samanlaiselle 360-kameralle. Vasta kun pääsit sitä jonnekin suuntaan. Täältä löytyy merta. 23 astetta oli jo lämmintä aamulla. Täältä löytyy poitakin. Varmaan suomalaisiakin tulee olisiko vastaan tai muuten. Joo, veden rannalle. Fuerteventura, morjesta.